ei ole ulkonäköpaineita sillain, että ihan niin kuin paineet on lähinnä siitä, että itse tuntee itsensä niin kuin, sillain niin kuin omaksi, että omaa silmää miellyttää ja on mukava katsoa peiliin, niin sitten tykkää mennä kyllä sen yleisönkin eteen, mutta jos itsellä on semmoinen vähän, että ei oikein, niin ei tule mieli mennä sitten esiintyykään, mutta sillain, että semmoinen, niin kuin, että tykkää pitää itsensä sillain kunnossa, että niin kuin on sitten mukava antaa kaikkeensa siellä lavalla, kun on tyytyväinen itteensä, niin yleisökin voi sitten olla tyytyväinen näkemään. Sulla on 11-vuotias tytär. Luuletko sä, että kun hän seuraa sun artistin työtä ja sitä, että sä joudut pitämään kuitenkin niin ulkonäöstäsi huolta, niin luuletko, että siitä tulee tytölle paineita? Että ajatteleeko se, että munkin pitää olla tommonen kuin äiti? En usko, että se sillain ajattelee, että lähinnä se on tarttunut niin kuin semmoinen laittautumishalu ja muu, että itsekin totta kai tykkää siitä laittautumisesta ja niin tytär on vähän niin kuin samaa verta sitten, että tosi pienestä asti tykännyt pynttäytyä mutta ei siitä mitään paineita varmasti ole, että se on vaan, jos siitä tykkää, niin tykkää, että ihmiset on erilaisia, toiset laittautuu enemmän ja toiset vähempiä.